Moikka moi, mä olen Jutta. Meillä on tuolla gojuttago.comissa parhaillaan alkanut tämmöinen 4 viikon kuntoilu- ja laihdutusprojekti, johon sinäkin olet tervetullut tietysti mukaan. Koska kaikki ihmiset ei halua käydä kuntosalilla, eikä se ole kaikille edes mahdollista, niin sen takia meiltä on myös pyydetty tämmöisiä kotijumppaohjeita. Eli mä tuun nyt opastamaan semmoisen treenin, minkä te voitte tosiaan ihan siellä kotiolosuhteissa tehdä. Ja sitten tietysti niillekin, ketkä käy salilla, jos tulee vaikka mökkireissua tai jotain muuta lomanpätkää, niin silloin ei tarvi jättää sitä treeniä kokonaan tekemättä, vaan tämän treenin pystyy toteuttamaan ihan missä tahansa, koska tähän te ette tarvi mitään apuvälineitä, yhden tuolin ja oman kropan, niin siitä se sitten lähtee. Meillä on tässä 6 erilaista liikettä, jotka käydään nyt yksitellen lävitse. Mutta kun sä alat tekemään tätä treeniä, niin tehdään tämä niin sanottuna kiertoharjoitteluna. Eli aina tehdään yksi liike, vaihdetaan seuraavaan ja käydään nämä kaikki 6 erilaista liikettä lävitse. Sen jälkeen pidetään 2-3 minuuttia paussia ja lähdetään taas uudelle kierrokselle. Mutta koko homma lähtee liikkeelle ensinnäkin jalkalihasliikkeistä. Eli tehdään niin sanottu jalkakyykky ja lähdetään se tekemään näin. Eli käsiä voi aluksi pitää tuossa edessä hieman tasapainottamassa. Polvet on samaan suuntaan, menee noiden jalkojen kanssa, varpaiden kanssa. Ja kyykky ja leveysasento on jotakuinkin tämä. Ja sitten kun alkaa lihaskunto paraneen, niin tulee selkeästi haastetta lisää sille, että laitetaankin kädet tuohon vyötärölle. Ja ette kurkistele tänne eteenpäin, vaan pyritte pitämään mahdollisimman hyvän linjan niin, että vähän niin kuin istuisitte. Voi ikään kuin ajatella, että istuisi vähän niin kuin vaikka penkin päälle. Ja tätä tehdään 15 kertaa. Sitten siirrytään etunojapunnerruksiin. Alussa voidaan tehdä niin, että pidetään polvet tässä maassa. Otetaan hieman hartioita, leveämpi ote ja painoa siirretään käsien varaan ja rauhallisesti alas ja siitä ylös. Ja siinä vaiheessa, kun kunto alkaa paranemaan, tehdään tämä sama, mutta suorin vartaloin. Ja 15 toistoa. Ojentajaliike on penkkidippi. Tämän oikean suoritustekniikan voi käydä kurkistamasta siellä salitreeniohjauksista. Se on siellä 2. päivässä. Opastettuna tarkemmin, mutta tähän tosiaan kotiolosuhteissa riittää ihan vaikka se keittiön jakkara. Ja tällä varmasti allit saa kyytiä. Eli 15 kertaa tehdään tätä. Selkälihaksille tehdään sitten liike nimeltä supermies. Eli mennään päin makuulle ja nostetaan samanaikaisesti sekä jalkoja että käsiä ja täällä yläasennossa pieni pito ja sitten alas. Ja tätä riittää ihan 10 kertaa, koska tämä on todella todella tehokas liike. Vatsalihasliikkeenä tehdään sitten vatsarutistus. Usein jotenkin tässä on ongelma mun mielestä se, että ihmiset tekee valtavan pitkiä sarjoja ja revitään ja riuhdotaan, mutta kun tämän oikean tekniikan opettelee, niin 10-15 toistoa on aivan riittävä määrä. Eli polvet koukkuun. Ja nyt tässä on tärkeää se, että koska vatsa lähtee automaattisesti pullistumaan ulospäin, niin ette päästä sitä menemään sinne, vaan kun te lähdette nostamaan, niin vatsaa pitää pystyä painamaan alaspäin. Eli napaa kiinni tuonne selkärankaan ja samanaikaisesti hengitätte ulospäin. Keuhkot tyhjäksi, pieni pito ja sitten
alaspäin ja silloin voi taas vetää happea ja se vatsa saa nousta ylöspäin. Mutta ylös mentäessä vatsa aivan litteeksi ja alaspäin tultaessa taas sitä happea. Ja sitten käsiä voi pitää täällä niskan takana tai jos se helpottaa, niin voi toki pitää tuossa vatsan päällä, että paremmin tuntee, miten se liike sitten menee oikeaan kohtaan. Ja pyritään tekemään se 15 toistoa, 10 hyvää riittää. Eli näin. Ja koska se kaunis, ihana, kiinteä vatsanseutuhan on lähestulkoon meidän kaikkien tavoite, niin siksi tähän päälle otetaan vielä sitten toinen vatsalihasliike, eli Hoover. Aloittelijat voi tehdä sen niin, että laitetaan polvet tuohon maahan ja paino tänne käsien varaan ja sitten ihan tällaista staattista pitoa. 20-30 sekuntia on hyvä aika, eli voi vaikka hitaasti mielessään laskea 20. Ja pidetään tuo niin sanottu korsetti koko ajan kasassa, eli silloin se nimenomaan menee oikeaan kohtaan. Ja kun on pikkusen aikaa näitä treeniä tehnyt, niin sitten voi alkaa tekemään niin, että laitetaankin jalat suoraksi, jolloin tämä liike muuttuu selkeästi raskaammaksi. Ja siinä taas pidetään. Ja sitten oikein pitkälle päässeet voi jo sitten tehdä niin, että nostetaankin toinen jalka ylös. Ja puolessa välissä treeniä vaihdetaan se sitten toisinpäin. Ja muistakaa pitää se kroppa aivan suorana. Tämä on todella, todella tehokas liike. Nyt nämä kaikki 6 liikettä ja niiden oikeat suoritustekniikat on teille tuttuja, joten lähdetään vetämään ensimmäinen kierros lävitse. Kun te aloitatte, niin voi lähteä silleen varovasti liikkeelle, eli 2 kierrosta tehdään, mutta sitten kun se kunto paranee, niin otetaan aina kierroksia lisää niin, että sitten kuukauden päästähän te kaikki kotijumppajatkin vedätte sitten jo 6 kiekkaa näitä kepeästi lävitse. Eli lähdettiin liikkeelle siitä kyykystä, eli 15 toistoa lähtee nyt. Tässäkin kannattaa muistaa se, että mennään riittävän alas tuonne, mutta ei kuitenkaan ihan niin, että pepun tarvitsisi maata viistää, mutta tarpeeksi alas. Ja tästä siirrytään heti seuraavana etunoja punnerruksiin. Ja tämänhän sai sitten tehdä polvet maassa, eli näin, jos tuntuu näin alussa helpommalta. Ja voi toki vaihtaa, aloittaa suorin vartaloin ja vaihtaa sen sitten polvet maassa, jos tuntuu siltä, että voimat alkaa hiipumaan. Noin. Ja sen jälkeen olikin se penkkidippi, eli tarvittiin pikkusen apuvälineitä. Tässä oli tavoitteena saada se 15 tehtyä, mutta toki 10 hyvääkin toistoa riittää. Ja muistakaa, että ne kyynärpäät pitää mennä tuonne taakse, eli eivät saa levitä tuonne sivuille päin. Ai että, on mukava polte ojentaessa oikein tuntee, kun ojentaja tekee töitä ja kiinteytyy. Ja sitten on seuraavana se selkälihasliike, eli supermies. Ja lähdettiin nostamaan käsiä ja jalkoja ja pieni pito siellä ylhäällä. Selkälihasten treenaaminen on aivan yhtä tärkeää kuin tuo vatsan puoli. Eli tätä ei saa unohtaa. Ja tässä riitti se
10 hyvää puhdasta suoritusta. Noin, ja siitä suoraan jatketaan sitten sinne vatsoihin, vatsarutistukseen. Ja tässä vaiheessa jo pitääkin hieman hengästyttää. Ja muistakaa se rutistus siellä ylhäällä. Ja alas tullessa sitten happea. Kesäksi on sitten rasvat polteltu pois tuosta hyvällä ruokavaliolla. Ja tätä vaan pikkusen päälle, niin jo sieltä sixpacki alkaa esiin kaivautumaan. Huhhuh, todella tuntuu. Ja sitten vielä se teholiike. Hooveri siihen päälle. Eli aivan lankku suoraksi vartalo. Ja rauhallisesti laskette 20. Ja kovakuntoiset sai sitten nostaa sitä jalkaa tänne ylöspäin. Tulee selkeästi raskautta siihen liikkeeseen lisää. Ja jos tuntuu, että aivan voimat loppuu, niin sitten laitetaan niitä polvia siihen maahan ja jatketaan kuitenkin sitkeästi sitä pitoa. Noin. Eli tässä oli nyt sitten ensimmäinen kierros ja nyt semmoinen lyhyt palauttelu, sanotaan 2-3 minuuttia niin, että hengitys pikkusen tasaantuu ja voi vähän vaikka ravistella itsensä ja ottaa pikkusen vaikka huikkaa siinä, mutta ei lähdetä sinne jääkaapille ainakaan kurkistelemaan. Ja sitten lähdetään hetken kuluttua uudelle kierrokselle ja tosiaan niin, että näitä kierroksia tehdään 2-6 siitä omasta kunnosta sitten riippuen. Kyllä tämä muuten kotonakin toimii yllättävän hyvin. Ja ei muuta kuin seuraavalle kierrokselle.